Kylpyhuoneiden, kodinhoitohuoneiden, laattapintojen syvä puhdistus tekee laatoista niin kuin todella upean näköisiä. Tähän on vaihdettu vielä nämä laatan saumaukset ja silikonisaumat tuohon reunoihin, mutta niin kuin näette, syväpuhdistusaine, joka perustuu nanoteknologiaan. Suomalainen tuote. Löytyy pesuhuonepinnoituksen valikoimista ja pystymme tarjoamaan teille upeita pintoja. Niin kuin näette, se peilaa hienosti, mutta ei ole yhtään liukas. Ota yhteyttä, kun haluat, että sunkin lattias näyttää tolta.